Ja tervehdys rakkaat siskot ja veljet ja tervetuloa Metal Gear Solid 2 pelailun pariin. Nyt kun Metal Gear Solid 1 on kunniallisesti päästy läpi, niin totta maar me myös tämä kakkososa pelataan. Eli kyseessä on GOG-versio, mitä joskus jokunen vuosi takaperin myytiin, ja mitä ei valitettavasti enää ole saatavilla GOGn puolella. Jotkut lisenssit tai vastaavat heillä loppus ja tästä syystä sitten se poistui heidän valikoimistaan. Mutta se siitä historiasta. Tankkeri ja pläntti mennään normaalilla vaikeusasteella niin kuin ykkönenkin ja reidarityyppi saa olla 2. Tästä se kuulkaa lähtee. The Hudson River, 2 years ago. We had classified intelligence that a new type of metal gear was scheduled for transport. The whole thing stank, but our noses had been out in the cold too long. Our boy, he's right on schedule. He'll know soon enough.
This is Snake. Do you read me, Otacon? Loud and clear, Snake. Kept you waiting, huh? I'm at the sneak point. Everything going okay? The stealth camo's busted. Landing impact. We must have overused it. Sorry, but you're gonna have to deal with it. You're not in the military anymore. Right. I didn't plan on relying on this gadget anyway. The private sector's not so bad, is it? Privacy guaranteed? I'm happy as long as no one gives me any more unwanted gifts. You mean that thing with Naomi? And I can't say I miss the chattering nanny. Mei Ling's not so bad. That reminds me, I have to get in touch with her again about that new Natick flashware. Diverting toys from the SSCEN again? Look, give her a message from me. Someone will find out, sooner or later. She's better off assuming it's sooner and quit while she's safe. Too true. Okay, Snake, let's get to work. You know how the technical specs of Metal Gear were sold on the black market after Shadow Moses? All Ocelot's doing. Exactly. And now every state, group, and .com has its own version of Metal Gear. Not exactly a classified weapon for today's nuclear powers. This new one seems to have been designed to wipe the floor with all the other models. The only consistent description is that it's an amphibious, anti-Metal Gear vehicle. That explains why this one is under Marine Corps jurisdiction. The mission objective is to make visual confirmation of the new Metal Gear being transported by that tanker and bring back photographic evidence. But I want you first to go up to the top level of the infrastructure, to the bridge. We need to find out where the tanker is headed. A little reconnaissance, huh? There's too much we don't know about this new prototype. Capabilities, deployment method. We don't even know how close it is to completion. If we know where the testing arena is, I can start to draw some reasonable conclusions. All right, I'll head to the bridge ASAP. Try to avoid confrontations. Our goal is to collect evidence on Metal Gear development and expose it to the world. It would be best if you could get out of there without alerting anyone. Don't worry, I know the drill. We're not terrorists. Very good. Don't you forget that you're part of Philanthropy now, an anti-Metal Gear organization and officially recognized by the UN. Recognized, but still fringe, Otacon. Jaha, pienimuotoista tutoriaalia. En ole siis itse puikoissa. As for the equipment... Hey, Snake, cigarettes? What's wrong with you? It's kind of a lucky charm. You haven't read the Surgeon General's warning, have you? Here's the digital camera. Works almost the same way as your old one. They don't look armed. Hey, Earth to Snake. These are nice, upstanding Marines, not terrorists. Don't get caught. You're in stealth mode here. Sure, and if it comes to that, a little beauty sleep never hurt anyone. By the way, Otacon, are you sure of this intelligence? Absolutely. Hacked it out of the Pentagon's classified files myself. No traces? Oh, please, I'm too good for that. But this might be a trap. Remember, there's a price on our heads. You're just being paranoid. I hope so. Those men, you wouldn't think they were anything but civilians from here. With all the ships passing on the river and in the harbor, putting uniformed Marines on the deck would be a bad idea. People can get a clear view of the water from Riverside, too. The water line is too high. According to the navigational plans, this ship should have discharged its cargo upriver. It's in there, no doubt about it. The military trains you to watch for threats from the stern on boat. That's SOP for counter-terror ops, too. Security should be tighter. You worry too much. Where's the target? Satellite surveillance is a major international pastime these days. I'd say the cargo holds, safely below the deck. Do you see the entrance to the holds? Looks like there are a few entryways into the crew quarters. The chopper. What?
Looks like we're not the only ones after Metal Gear tonight. Is that a chopper I just heard? Affirmative. Probably another cavalry. What's their game? Hijack? They're probably targeting the ship's controls. Otacon, how many men do you need to take over a tanker of this size? The ship is run by a computer, so I'd say about 18 people. AKS 74U. Russians? You sure? No Marine barber touched that head of hair. I'm transmitting a photo. Let's get an ID on him ASAP. I'm on it. Looks like the tanker's theirs now. Ka-60 Kasatka. Kasatka? Kamarov chopper, right? Killer whale. We need to get a fix on who they are. Judging by their transport, aren't they some kind of military commandos? Not necessarily. It could be the Ka-62, the civil model. Look, Snake, all we need is the photographic evidence of Metal Gear. As long as we have those, we can put it online and blow the whole thing wide open. So no pyrotechnics, okay? All right. I'll do my best. This isn't like Shadow Moses. Reach me if anything happens. The frequency's 141.12. How can I check in and save my progress? I'll do it. There's a frequency set aside for it. 140.96. Sorry, but no Mei Ling this time. Call me on the codec when you want to save. Got it. I'll be waiting just past the Verrazano Bridge. You need to be off that ship by then. I'll be in touch. Jaha, vihdoin viimein päästään liikkumaan ja mites nää nyt sit toimii? Tosta mennään ylöspäin, joo. Tuolta noin, tuolta. Voidaan ottaa selfie, ei. Hetkinen, mites toi... Okei, se on noin, tosta noin. Makaaminen niin kuin aina ennenkin. Pakko kokeilla muistanko enää. Joo, kyllä. Oho, väärä nappula, se on vissi, joo. Kuka käski sinne mennä? Jaha. No, tehdään näin sitten. Oho. Ei. Löytää. Ei mä... Miten se olikaan? Et ei tapeta ketään. No niin. En mä nyt olettanut, että kaveri lentää saman tien laidan yli, kun vähän monottaa. Ei. Ja mun takaa tulee äijä. Snake, go through that door into the ship's interior. Push the action button down in front of the door and wait until the door opens before letting go. If you need to open the door faster, hit the action button repeatedly while you turn the handle. Make sure you keep doing it until the door's open. Mulla on semmonen tunne, että historia Unable toistaa... to locate the AWOL soldier. Nothing else to report. Historia toistaa itseään taas, että vähän samalla tavalla kuin ykköstä pelattiin, niin samanlaista alkusähellystä. Miltäs hän nyt näyttää, kunhan juttelee, kun otetaan toi pois.
Aha, hetkinen, onko se radio vai? Ei, se oli vaan aseloota. Aina tarvitaan vähän naatteja. Mihin se meni? Oh. Olipa ikävästi tehty. Just hän oli ilmoittautumassa ja... Olikos tässä vielä niin, että jos sä heilautit näitä poikia, niin... Kato, tiputtaa ne. Mennään sit sisään. Mulla on joku 10 pati. Korjaan vähän enemmän. Jaha, sä olet siellä. Mihin tää meni? Okei, ei mennä vielä tänne. Mitäs sä tiputat, jos vähän ravistellaan? Joo. Toi meni tonne toisella puolella. Ai niin. Tässähän pystyy tekemään USB, jaha. Ei, pistetään poika kaappiin. Aha. Eiku joo, no. Noin, siellä on kiva nukkua, niin. Tää palaa nyt sit tänne. Mä itse asiassa haluan käydä katsomassa vielä, että mitä siellä portaissa oli. Noniin, meidän kaikkien rakastama turvakamera. Aha, sinne ei päästy. Pystyykö ton rikkomaan? Joo, ei. Se nyt olisi enää Hetkinen, otetaas. Miten se oli? Saadaan me savetus. Aha, kato, niin, kun 0 ei ole, tai O, ympyrä ei ole enää valintanäppää, vaan se on X. Do you want to save, Snake? Kyllä vaan. New data, joo, tohon noin, save OK. Noin, se on siinä. Taho. Miksi mun piti mennä painaa? No. Se saa nyt mennä kokemattomuuden piikkiin tuo. Oh. Just linjahyppy.
Täällä ei oo mitään. Ikataan, selvä. Oi. Oh. Kieli keskellä. Älä mene sinne. Snake, wait! Don't move! I see it. Some kind of device on both sides of the hall. Infrared sensors? Right, and they're linked to... Let me guess. Semtex. Exactly. Plastic explosives. If you trip the sensors... I'll be sleeping with the fishes, along with this entire ship. That sounds about right. There aren't that many infrared beams. Maybe you can get past those without setting off the explosives. If you need to see exactly where the beams are, you can use the usual method. There's a fire extinguisher over there. Break it open and try scattering some of the extinguishing chemicals. Eikö siitä lähde vähän liikaa ääntä jopa? Mut hetkinen, onko... Eihän tässä mitään biimejä, että se on vaan sitten tässä. Joo. Kuiskaa jos mä menen tänne. Minkä mä sain? Tää olikin hemmetin tyhmä. Jaha. No, jotain hyvää. Annas nyt. Ai, jää sinne nukkumaan. Niin, mitä me Oo! Sehän meni kivasti. What's that? Se nyt olisi puuttunut. Älä nyt vaan sano, että siinä on jumaliste, siinä on granaatti kuin kamera. Hetkinen, tolle. Ei, nyt mulla on väärä. Oi pirkulle. Tää menee. Okei. Mitäs täällä? Rationei. Ai niin, kun tässähän näki tonne kuinka kauan toi kestää. Ihan hyvä. Mut hetkinen, meillähän jäi ne portaat nyt katsomatta. Saadaan me sut otettua. Joo.
Snake, did you find out where that ship is headed? I'm looking at it. 35 degrees longitude, latitude around 58. More than 500 miles off the coast of the Bermudas, out in the middle of the Atlantic. So the prototype is ready for solo testing. It's basically combat worthy. That area is outside the Second Fleet's operational range, too. It must be a standalone Marine Corps project, which means this prototype Metal Gear must be designed for independent deployment, without any naval assistance. Anyway, analysis can wait till later. Snake, you need to go down to the holds and locate the actual metal... Uh-oh. Ooh. Siellähän on oikein hieno, mukava. Millä sä kuvittelet mun saavan mitään tehtyä, koska mulla ei oo ku tää 46 kutia. No, mennään kokeilemaan. Mut se on sitten... Time to save? Kyllä. Naisen kun kohtaa oletettavasti, niin täytyy saada tallennuspiste checkpointti, Okay. et voi There's a saying yrittää that goes, uudelleen. even a bird on high dies a glutton's death, as do the fish of the deeps. The lesson is, don't be greedy. The fish that belonged to a family called the Deeps died from overfeeding, and so did a bird that got high on something, probably fermented fruit. Okay, if you say so. I do, Snake. Don't take unnecessary risks just because you're greedy for more items. Remember the Deep family's fish. Juuri, niin. Shalashaska has landed. I'm on my way to the tanker holds. Report your status. Control room, communications and engine room are under control. All entry and exit points to the tanker hold secured. Infrared sensors placed and operational. Good work. Are the explosives in place? Yes, they are all planted. Listen, once we have what we came for, the tanker will be scuttled. And the vehicle's pilot. He's the only one who underwent the VR training. No one else can do it. Are you sure you can trust him? Your part in the mission is complete. You are to leave at once. No, it's not over yet. I can see the moon, even in this storm, pale as Death. I have a bad feeling about this mission. you swore this to me, that you would leave the unit once the mission was complete. Do not worry, this is a country of liberty. No, this is where I belong, with the unit. I have nowhere else to go. Father, I want to stay and fight. There is no choice to make here, Olga. Need I remind you that you are carrying my grandchild? You will be on the helicopter out of here now. Damn it. Freeze! Hands over your head, now! Toss your gun overboard, slowly. A woman. Show your face. You men, you're all the same. Who are you? We are nomads. Wanderers. I said don't move. Americans. So you shoot women too. I'm a nomad too. What else do you have there? Take the knife and toss it. Not there. Toss it overboard. Hold that position. Now, turn around. You know what you're doing. It stopped raining. Not too shabby, is it? New York, I mean.
And that brings our tour to its conclusion. Scout night with a surprise. You a Spetsnaz? I think we deserve a little credit. No one's ever dodged that shot of mine. But no one gets lucky twice either. Okei, kiva hommaa. Hetkinen. Mä unohdin jo mitä ammutaan. Joo, no makaamaan mä saatana pääsen unissani. I've been with the unit since I was born. I grew up on the battlefield. Conflict and victory were my parents. The unit is my life, my family. Elä höpötä. We've shared everything, all the bad and all the good. I have no one, nothing except the unit. Nothing else matters to me. Okay. We got this. Whoever you are, you're not stopping us. Sainko mä ammuttua täältä? Sain, kyllä, muisti oikein. Tota mä en saa. Oh my god! Ikävä temppu. Oho. Oho, mihin helvettiin kunniakierros mä vedän? Älä. Noin. Saadaan toi pois, sit me käytetään yksi tommonen. Tai no itse pidetään toi. Perhana. Yksi vielä. Oho. No menihän se noinkin. Mut hei, ei tapettu. Nukutusnuolien kanssa taltutettiin raskana oleva nainen. Cipher? Otacon, the ship appears to be under their control. The men have Russian gear, but I haven't been able to find out anything else about their origin. I know who they are. You do? We've ID'd the old man, Who is he? Sergei Gerlukovich. Gerlukovich, one of Ocelot's allies. Yeah, the GRU colonel. He's the one Ocelot was supposed to meet up with after Shadow Moses. They're after Metal Gear. Everything's changed. This is not going to be as simple as we thought. You could say that. I saw a surveillance remote just now. It looked like the Cipher. A Marine Cipher T? No, Army. First the Marines, then the Russians, now the Army? You're right. This isn't gonna be simple. Snake, there's something I have to tell you. What? We didn't dig up this info about the new Metal Gear on our own. Not like usual. How did you find out then? It was a tip. An anonymous tip. Anonymous? You've never trusted those. Why would you start now? I have a younger sister, a stepsister. We have different parents. I only knew her for 2 years. You've never mentioned her before. So? The sender of the tip was EE. EE?
Her name is Emma, but I always call her EE. Emma? Emmerich? Yeah, it just caught my eye, you know. I figured it was a coincidence, but I couldn't get it out of my mind. There's really no one out there who knows about her. When was the last time you saw her? Over 10 years ago. You think it's a trap to lure us out here? I don't know. After I got the tip, I did break into the Pentagon system to get confirmation. Okay. Watch your back, Snake. Maybe I screwed up. I've got a light-equipped USP. I can take them on now. There's no ammo, but it takes a 9mm, just like the Marines' M9. I'll find those somewhere around here. Don't raise too much racket with that thing. I hear you. Aivan, eli eihän me oltais muuten edes saatu upsia. Mites käy, jos Noniin, sieltä saatiin hänen dog-tagi. No me ei varmaan muuta täällä sit tehdä, eli ei muuta kuin... Jaa, tässä täällä. Pakkohan täällä niin jotain olla. Jaha. Aiku tuolla. Mutta mä olin vähän liian... No, painetaan oikeat nappulat. Thermal goggelit. No, kyllä kannatti. Olikos tässä mitään, että pystyy nopeammin liukumaan? Oho, väärä nappula. Ei vissi. Oho. Aha. Menee sekaisin hän. Aha. Kiitos. Wetbox. Aha. Saako vielä? Ei saa. Jässää siihen, niin mä menen sisään. Täällä ei oo ketään, luojan kiitos. Olikos... Ei täälläkään. Mä olin ihan kokonaan unohtanut ton dog-tagien kerääminen, et sekin oli mahdollista. Ai jaha, se on tommonen. Mut näitähän ei voinut vissiin tuhota. Ei, vaan siihen tarvittiin... Oh god. Siihen tarvittiin ihan Täällä ei muita... On täällä hittolainen. Toivottavasti toi kamera nyt ei äkkää häntä. Mut mä haluan nyt testata, että jos mä nyt tolla ammun tohon... Joo. Niin se menee rikki. Oi! Niin nyt vasta joo. Hyvä. No on nähnyt kerkeväisiä kavereja. Juu ei.
Tulisitko sinä tänne? Joo, tule. Oh! Is there somebody there? No ei helvetin. Oh god, oh god. Älä tuu. Oh, thank god. Huhhuh. Toi meni vaan ylös. Sitten, mitä ilmeisemmin meidän täytyy mennä pohjakerrokseen. Musta vaan tuntuu, että mä en oo... Aha, ei kun niin, aivan, tosta mentiin. Hetkinen, mutta jos mä avaan tän, täällä ei ole sitä kaveria. Hän on herännyt ja on niin iloinen, että sai otettua pienimuotoiset torkut. Toi menee nyt. Joo, Tämä menee oikeaan paikkaan. Aha. Joo. Tuolla ei oo ketään. Mut hetkinen, eiks täällä ollut... Joo. Mulla oli ihan semmonen kutina, että täällä olisi ollut useampi kaveri. Toi menee alas. Olikos täällä jotain? Kappas, siinä on Metal Gear. Ai ku hieno. Freeze. Tää on jotenkin sääli, että ne ei tiputa mitään, jos sä olet selkä heihin päin. Mutta niin tai näin. Ja olikos tässä joku ovi? Oli, nämä. Mihin tää nyt meni? Se... Ei kun niin, tää meni tänne, joo. Ja nyt hän on palannut sitten, missä ikinä olikaan. Raven. Ei Raveni voi olla elossa. Hetkellisesti mä luulin, että se oli toi himputi nukke figuuri, joka viensi ja kiensi. On se kyllä komea. Vähän pelästyin, en paljon. Mene takaisin. Ei oo soveliasta pelästyttää venäläisiä AK-47 hottentotteja. Jaha, se on lukos. Mikäs siinä on? Ai niin, oliko näissä tosiaan se, että pystyy ottaa kameralla kuvia? Hetken, miten tää... Oho, ei noin lähellä, tulee ruma. Good. Okei.
Mä tulen niin saamaan paskahalvauksen tästä. Ei oo kauhean sopivaa raahata toista, että päälaki osuu maahan. No, voitais nyt mennä. Jumalauta, kaivaako se takaa musta? Oho. Oho. Kiitos. Oliko tässä? Älä tuu tänne. Jaaha. Alempaa on joku dyde. Freeze. Oi tää. Jaha, hänellä oli taskut aivan tyhjät. Olikos täällä jotain? Nyp. Pääsinkö? Ei. No siellä on vieläkin joku. Mut hetkinen, eikö tosta? Ai siellähän katsoi, no voi että. Joo. Oi siinä on. No joo, rupee olemaan taas kaikki paikat täynnä ammuksia sun muita. Mitäs tuolla oli? Tuolla oli vaan toi hottentotti. Repair of the entranceway to the engine room on the port side is complete. We'll return to position following patrol of the small room on the port side. Siellähän no. Älä pidä ääntä. Uh-oh. Hetkinen, miten me päästiin ulos? Näin. Juu, totta kai hienosti laittaa sitten, joo. Laittaa hienosti oven kiinni ja minä ammun. No en ammu, kun hän lähti jo. Mites nyt sitten, jos mä rupean ottamaan täältä vähän kuvia, niin... Good.
Aha, ai siitä ei tullut goodia. Noniin. Mikä on, että naisten takapuoli ei... Oho. Snake, there's another set of infrared sensors in place. If you touch that, the explosives will detonate and that ship will be pulverized. I'm not in the mood to go sleep with the fishes, but there are too many sensors. Looks like I'll have to find another way. No need to worry. There's a way through. Take a close look. Do you see the thing with blinking green lights right next to the explosives? That's the control unit for the sensors. Destroy that, and the sensors stop functioning. You can't get in close enough to touch it, so you'll have to shoot it out. But the M9's knockout rounds won't work. The USP you picked up should do the trick. Use that gun. No, tämähän me olemme jo. Ui perana, älä nyt hittolainen. Mut eikös toi helvetin vartija kuule sitä, jos me ruvetaan täällä ammuskelemaan? Mihin tää meni? Entrance. Tää meni tänne. No eipä sit mitään. Eli mitäs jos me pistetään tämä kiinni? Laita kiinni. Noin. Eikös se oo? Se on tossa. Saadaan me kokeiltu meidän termaleen. No edelleen siinä on jutut päällä. Luojan kiitos mä. Hetkinen, onko täällä sit toinen? Onko se toi? Ei, älä ammu, ei. No voi hemmetti, nyt tää naapurin runoilijapoika tulee taas. Ei ku, se on toi toinen. Mut oliko niitä mukama? Noi edelleen vilkkuu. Joo, eli kyllä tää jossain vielä yksi on. Se on tossa. Jaha. Tuolla. Noniin. Sehän meni hienosti. Verrazano Bridge checkpoint passed. All non-essential personnel report to the holds in 10 minutes' time for the scheduled briefing session with the Commandant. You are ordered to continue manning your posts until that time. Okei. Mut hei, se tarkoittaa kuulkaa tällä erää taas sitä, että otetaan tähän Otakonilta näin. Otakonilta tallennus ja Oh, you need to save? Just a second. Jatkamme seuraavassa osassa. Me voidaan itse asiassa tohon vetää toi. Huono puoli tässä GOG:n porttauksessa on se, että Another Chinese proverb. Those who look to the heavens prosper. Those who defy it are no more. Do you know this one? The meaning here is... hold on a sec. That you can only survive as long as you're a part of the natural order of things. You remember pre-ripped jeans? Manufacturers thought that just because people loved old, broken-in jeans, they would want to buy new jeans that looked old. So they purposefully... What do jeans have to do with nature and order? Denim should fray and rip on its own, naturally, right? Some designers tried to go against that and no one bought them. The earnings report from that fiscal year is enough of a proof. Earnings? Joo. Niin huono puoli
on se, että emme pääse takaisin main-menuuseen, eli joudumme käyttämään tätä pause-kohtaa. Eikä ole myöskään löytänyt tapaa. Muistan hämärästi, että Pleikkari 2 oli joku näppäinyhdistelmä, L2 ja R1, kaikki pohjaa ja selekti ja startti ja näin edespäin, mutta mikään niistä toistaiseksi ei ole toiminut tässä porttauksessa, niin joudumme tähän päättämään, mutta iso kiitos katsomisesta ja äänikin lähtee ja ei muuta kuin seuraavassa jaksossa koitetaan päästä tankkeriosio läpi ja siitä sitten muille alueille ja siitä se peli sitten lähteekin. Mutta selvitellään sitä seuraavassa jaksossa. Se on moi!